Jos kaikki nyt tulee, oi saatana. Hakkaa Nyt se on sauhua muuten. Niin. Niin, 3, 8, 3, 7, 3, 6, 3, 4, 3, 1, 3, 2, 20, juokse jo! Oi vittu, mä en juokse! Kuoli! Hienosti. Sillä oli 25 senttiä vielä. Vittu, kyllä. Pidä kiinni. Padataan vauhtia, ota. No ne. Jää jumiin kohta siihen. No älä nyt enempää, jäät jumiin sen kauan. Jee. Tunnu missään. Kuolitteko te? Ei. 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 Mä oon hengissä. 100%. Niin, 100%.